Oikein hyvää huomenta. Mun on pakko kuvata teille, kun mä haluan muistaa, että miten paljon nyt on ollut lunta. Siis kattokaa. Kaikki puut ja pensaat on ihan täynnä. Siellä on tosi paljon. Ihanaa. Huukalla alkaa vasta 10.30 koulu, niin siellä se tekee isin kanssa lumitöitä. Moi, ne on ahkeria. No ihanan paljon lunta. Nyt mun pitää herättää Vella. Me ollaan lähdössä neuvolaan, iskukatisneuvolaan. Ja mä toivon, Vella on kasvanut tai saanut lisää pituutta ja painoa. Ainakin musta tuntuu siltä, niin kuin mä kerroin jo viimeksi, että ne kaikki vaatteet on alkanut tulla sille pieneksi, ne 6-2. Niin kiva. Me lähdetään, me herättelee Vellaa ja sitten me lähdetään neuvolaan. Nyt me ollaan valmiina. Mihin me Vella mennään? Minne? Mennäänkö me neuvolaan? Mennäänkö? Joo. Joo. Mä mennään neuvolaan. Missä me ollaan? Kukkuu. Vai? Moi. Mihin me mennään? Luistelemaan. Hihi. Me mennään luistelee tohon Albertin eskarin vieressä on kenttä, niin me mennään sinne kaikki. Mullakin on luistimet mukana, mutta mulla oli 10 vuotta taukoa, kun mä en ollut luistellut, niin mä en usko, että mä pysyn enää pystyssä, mutta ehkä mä kokeilen. Pysyt sä pystyssä? Katsotaan. Täällä on ihana ilma. On tullut jo isosta puista ne lumet pois. Silloin kun se lumisateen jälkeen, kun me katsottiin Albertin, niin kaikki puut ihan valkoiset. Niin, kun eilen oli plussaa, niin sit niitä tippui vähän. Nakittuun. Äitikin saa tästä koitua. Mä en tiedä, jos mä uskallan. Älä on nynny! Mä yritän. Nyt tässä on tämmönen pieni. Se menee ihan sikaluja. Mä tiedä, jos mä uskallan. Uskallat sä? Ei väistä vähän. Väitsä, miten luja äiti meni? Mä uskalsin. Au, siihen sattuu peppu. Mä uskalsin mennä. Hienosti! Vielä nukahtiin sinne ja tällaisia meillä on konttaavat luistelijat. Me ollaan täällä kentällä ihan yksin. Täällä ei ole mitään muuta kuin me. Äsken oli, mutta nyt ne lähti pois. Nyt me ollaan vaan me. Äiti, voitko avaa tämän? Noniin. Siellä lähtee Dennis monen vuoden tauon jälkeen luistelee. Tuntuuko vakaalta? Kyllä. Mä en tiedä, jos mä uskallan mennä, koska mä olisin varmaan tuolla kyllä nurin. Kyllä se näyttää sopivan ihan hyvin Dennikseltä. Se vaan nauraa koko ajan. Mun pitäisi olla. Mä silloin viime vuonna, toissa vuonna, kun mä luistelin, mulla oli ollut 10 vuoden tauko. Ja sit mä luistelin, niin mä työnsin Albertin rattaita, että mä otin niistä tukea, niin silleen mä pystyin vähän aikaa luistelemaan. Musta on niin ihanaa, kun on talvi. Täällä on tosi hyvä luistelusää. Mä en ymmärrä, miten täällä ei ole ketään ihmisiä. Mä aina silloin viime vuonna tultiin niin, että me otettiin kaakoa ja pullaa mukaan ja tultiin tänne iltaisin luistelemaan, kun täällä ei ollut ketään, niin mä voin silloin pimeässä harjoitella, kun kukaan ei pääse nauraamaan mulle.
Mä oon niin ylpeä Denniksestä, että se uskas mennä jäälle. Sieltä tulee kova kolmikko. Onko Appe kivaa? Hei. Miten sulla meni, Dennis? Pistä se pysyy. Pelottiko sua? En muista, että se on raskasta jalalta. Sieltä tulee Dennis. Siinä on varmasti tuleva lätkän pelaaja. Se aina vaan tekee välillä tommosia balettiliikkeitä. Vai saaditkö sinä? Tutiseeko jalat? Se tuntuu hassulta, kun on eka kertaa luistimilla, niin mulla ainakin jalat meni ihan jäykäksi, niin kuin jännittää jalkoja koko ajan. Mä jäin. Sä olit sitten hippaa vai? Joo.